Saatanan saatana! Ei toiminut ollenkaan. Saatana! Hetki, otetaan vielä uusiksi. Älä. Saatana! Auttakaa! Matson! Heitä koko juttu siitä. Heitä sitten kiroamiset ja kaikki. No joo. No sanokaa. Ole hyvä. Saatana! Auttakaa Matson! Voi, kävikös Mattoselle pipi? Ai, saatana. Otetaan pari kertaa. Joo, ei se mitään, sun tarvii olla vaan maassa. Joo, ole hyvä. Saatanan Joo. Joko menemään? Joo. Saatana! Auttakaa! Matson! Voi, kävikös Mattoselle pipi? Ai! Akillisen varmaan paskana.